Nyt olisi saanut kuin absintti valamo. Ja luostari absintti pyhä viinaa siis, jos jotain halutaan niin kuin ajaa. Ja mistä ne saata ne vittu rosentti esille? En näköjään mistään tosta haaraa. 68 rosentista näin. Nyt on pienempi ja isompi. Mitä tässä voidaan ajatella, että isoveli ja junior? Vai mitä tässä vittu voidaan ajatella? No ei tarvitse ajatella yhtään mitään, kun nyt pistetään hiukkasen juniorille. No ei tässä virheellä ajatella, kun vittu junioria näin. Ja sitten tähän. Laitetaan helvettiin toi toinen. Niin. Sitten tähän toiselle. Mikä tää nyt on? Isoveli vai mikä onkaan? Mutta ei tää nyt voi sanoa, saatana. Noin. Pyhä absintti ja näin. Tätä koko kautta mä tarvitsen hirveän näyttää, että olisi pikkuveli ja isoveli, mutta eihän se sillä lailla mene. Nämä on vaan eri koko siinä rinkkilasit tai sanotaan näin sottilasit tai mitä onkaan ja näin. Nyt maistellaan. Herran voima. Tähän on näin paksuttiin. Vaittiin se on paljon, se on tässä hetkessä. Tämä on viimeinen viina, mitä haluaisi sulla pitää saada.